siinä se koko yön pauhas vieressä. Joo, on komia aamu kyllä. Aurinko paistaa. Varmaan se 15-20 lämpöä nyt jo. Että tossa tuli mieleen, että minä tilasin eilen niitä leipiä. Mä en muista meistä kumpikaan. Niin kello on nyt 7:10. Niin, lähdin tallustamaan tonne Respaa päin. Respaa päin hakee nyt leipiä. Silloin kun oltiin Tanskassa, niin musta oli se jopa ensimmäinen leirintäala, mihin mentiin. Niin siellä oli myöskin tämmönen, että sai tilattua leipiä, mutta ne oli semmosia isoja. Semmoinen vähän niin kuin ranskalainen tyyppinen, mutta se oli paistettu sitten. Niin se tuotiin sitten ihan niin kuin suoraan tuohon vaunulle, niin se oli jotenkin hyvä palvelu. Mutta on tää kiva, että saa tilattua lämpimän leivän tuohon aamulla, niin lähtee päivä hyvin käyntiin. Tääkin näköjään lunta on ollut. Tässä on nyt sama joki, tässä menee tässä vieressä. Tää on toinenkin kuva. Tää on vähän lumihommia. En tiedä, onko ne tullut niinku ihan kerralla. Ei välttämättä. On vähän erilainen ympäristö mitä tänä aamuna. Siinä olisi pussi. Ei näe mitä lämpimiä on, mutta varmaan hyviä. Ihmeteltiin eilen, että miksi tässä on haisee niinku ihan lehmän toi lanta. Niin tässähän on navetta tässä vieressä. Joo, kyllä tää ulkomailla on kaikki mahdollista. Ehkä Suomessa ei välttämättä osteta navettaa ihan tällä leirintalojen vieressä. Mutta ei se mitään. Menes näinkin. Siitä muna seisomaan heti aamut uimaan. Noin. Tämmösiä sämpylöitä. On vähän isompia mitä ne edellisessä paikassa oli. 2 euroa 40 senttiä nämä maksoi nyt. 4 tämmöistä sämpylää. Syö nää pois ja lähdetään katselemaan mitä seuraavaksi. Tuossa aamupalat syöty ja lähdetään roskiksen vientiin ja käydään kattoo samalla leikkipaikat. Ynnä muut, no lapsille tärkeitä aina. Tää on tuo Brutscampingi ja no saniteettitilat ja kaikki tuolla niin tosi siistissä kunnossa. On ihan vimpan päällä sitten ilmaiset suihkut ja tulee hyvin lämmintä vettä ja kaikkea niin on sillä kyllä kiva. Täällä on paljon telttailijoitakin. Täällä aamulla oli enemmänkin, mutta on lähtenyt jo pois. Siinäkin vähän karttaa. Täältä tultiin sisään ja tossa on Respa. Ja myös ajettiin tänne. Siellä on meidän paikka. Täällä näköjään leikkipaikka niin kuin täällä. Joo. Tässä on tää iso huoltorakennus ja siinä on wifit ja se maksaa 2 euroa. Niin nyt sain sen siihen samaa hintaa kuin tuo campingin maksu. Tän rakennuksen ohikin pystyy kävelemään ja on tää kulppeen maisemat. Tuollakin ihan tuolla, se näkyy vihreätä, niin siellä on jonkun mökki tuolla ylhäällä ja samoin, nyt kun kamera on niin vaaleahtaa kirkasta. Tuollakin oli komeasti alpit tuolla, lumiraja häämöttää. Sitten tässäkin on tosi paljon tätä aluetta. Jännä, että se tätä meille tarjonnut, että se tarjosi suoraan tuolta, missä on enemmän porukkaa, mutta ei se mitään, hyvinhän me sinne mahuttiin. Siinä on harvavesi-kaivo. Siinä. Ei oo mitenkään niinku missään vähän sivummassa, vaan niin keskellä tietä tyyliin. On se vähän tosta just sivussa. Täällä on pirusti näitä tämmösiä jotain ihme önnimennejä. En tiedä mitä ne on. Toskin äsken oli tolleen toisinpäin pitkä aikaa, mutta sit se on siitä kiepsauttaa ympäri. Ja ei nyt kehtaa lähteä potkimaan. En tiedä mitä ne tekee sitten. Ne auttaa ne ympäri. Tuossa meidänkin vaunun vieressä tuo puska, niin siinä oli yllättävän paljon niitä. Ei nyt tullut tuohon sitten, kun tuossa grillailin, niin ei nyt siihen tullut. Että en osaa sanoa mitä ne on, mutta täällä on niitä aika paljon. Toskin näköjään möyri yksi. Siinä on joku persoonannut vaunuunsa hienosti. On erilainen kuin muilla. Hieno. Siinä on takanakin laitettu tollanen kasvillisuutta. Mikä siellä on? Leikkipaikka. No joo, niin onkin. No siinäkin on mennyt. Siinäkin on samanlainen tökkä. Täältä näkyy tuo leikkipaikka. Siinä on beachvolley-kenttä. Leikkipaikka onkin tuolla. Tässä kun eilen tultiin tästä, ajettiin täältä ja tonne ja sitten se kääntyi tuohon leirintaloon. Niin tässä oli nuoria lapsia, niin oli vuorikiipeilemässä. Tässä näkyy reikiä, tai ilmeisesti ne liittyy varmasti jotenkin, että saa ne
ankkurit siihen. Näette mennä selälle, kun kuvasit. Mutta joo. Siinä näkyy jossain tuolla näkyy metallia, että siinä varmaan haetaan jotenkin se hamtaakin kiinni. En ymmärrä yhtään noista kiipeilyjutuista mitään. Sen verran tiedän, että vaarallista se on. Hui. Moi moi. Leikkipaikat pitää tsekata joka leirintäällä mihin mennään. Ne on aina must juttu. Tietty olisi ehkä voinut valita tämmöiselle leikkipaikalle vähän erilaiset kengät, mutta mennään nyt näillä. Täällä on pumptrackikin täällä. Harmi, kun lapsille on pyörää mukana. Sitten lapset tyytyväisen vetää juosta tätä rinkiä, niin on kumminkin pitkä ajopäivä, niin hyvä, että purkaat vähän energiaa. Niin jos vaikka vähän nukkuisivatkin. Kyllä se tälleen aina miettii, kun illalla tulee ja aamupäivästä lähtee, että olisi se auto kyllä vähän kätevämpi. Ei tarvitse jumpata näitä vaunuja perään ja tukijalkoja ja kaikki. Sen kun vaan käsijarru alas ja ykkönen päällä, ei muuta kytkinillä se vetoja. No, ehkä se on tulevaisuutta sitten. No niin, ventti käteen. En tiedä, laitamme nyt pistoketta jotenkin tai jotain hanklasin. Huomasin vähän johonkin osui. No, heti käsi auki. Jaas, se on taas lähtö lähellä. Lähdetään ajelemaan. Meinattiin, että käydään vähän tankkaa, kun 3 tolppaa tossa diiselin jäljellä ja oikein vähän energiaa tuosta. Mutta 2 € litra diiseli. Morjesta ei oltu ottaa vielä. Oho, otetaan vähän diiseliä. Lähdetään maksamaan. Red Bulli. Täälläkin on näköjään viinaksia myynnissä. Nyt mennään tällä. Nyt tultiin tietulliin. Täällä on mielettömän monta kaistaa, mutta tässä on ihan selvästi auto ja vaunu, niin tää on meidän valinta. Joo. 12 € maksoi toi lysti. Siihen kuului alle 3,5 tonnista matkailuautot, henkilöautot sekä moottoripyörät. Meni sillä hinnalla. Sitten otetaan vetoja taas alle, niin päästään pois alta muitten. Noin vai. Taas vaihtui maa. Nyt ollaan Italiassa. Ihan tuolla yhtäkkiä tajuttiin, että oli Italia-kyltti tossa, ei tajuttu edes keretty ottaa sitä kameraa esiin, että olisi kuvattu sen. Nyt ollaan Italiassa, maa vai. Ei mitään. Nyt päästiin pois sieltä. No, Itävallassa. Joo, en tiedä. Ei näistä nyt ainakaan mikään näytä niinku, että ois vajaa. Se voi olla vaan, kun minä laitoin näihin ilmaa, silloin oli +5 varmaan Suomessa ja nyt on +25, niin sekin voi olla, että tekee sen jutun, mutta tarkistetaan nää kumminkin. Miltä sieltä näyttää. Katsokaa miten likaa vannetta. Huimasti. Ei ota kilopaskaaleita vaan jotain baareja. Ja otan vähän ekstra painetta tänne. Täällä on ihan emme kun näin paljon laittanut. Elikkä siellä on nostanut rengaspainetta hälyttömästi, kun se lämpötila on noussut. Tosin tää on kuuma rengaskin, mutta joo. Tää tarkistaa nämä kaikki ja minä sitten infoon ja katsotaan mihin tulokseen me päädyn. Siinä on joka renkaas nyt 3,35, eli ei ollut mikään rengas vajonnut, vaan no yksi rengas oli 3,45, eli siellä oli vähän noussut liikaa paine. Sillä on aika paljon painetta, mutta me ei nyt lähde sitä hirveästi laskemaan, kun toi on ihan kuuma tuo rengas, niin laitoin vaan sille niin kuin ylärajalle, maksimirajalle tuon rengaspaineen, niin mennään nyt sillä. Ja pitää vaikka katsoa sitten, kun mennään leirintäalueelle ja vaikka huomenna aamuna, niin nuo paineet uudestaan, niin jos ne nyt on ihan hälyttömät vieläkin, niin sitten on pakko puottaa, mutta ei nyt ruveta puottamaan, jos ne menee liian alhaiseksi taas. Sitten pikku palukka. Mitä tää oli tää päällinen?
Joku kinkkusalaatti. Kinkkusalaatti, joo. Toimii kyllä hyvin. Tää on naamari ja sit ruvetaan jatkaa matkaa. Nyt olisi rengaspaineet kalibroitu. Niin ei tuo ainakaan nyt herjaa mitään, että ilmeisesti se nyt oli ja ei nyt rengaspaineet ollut vajoutunutkaan yhtään. Pikemminkin noussut vai. Nyt saavuttiin Serenella campingiin. Tää on ihan Kardajärven tässä lähellä. Täällä on joku muukin näköjään. Saakeli on vähän huonossa kohtaa pakettiautosta tulossa tuolta, mutta ei se mahdu millään tästä, kun me on tässä nyt tuli tukkeeksi tähän näin. Tää varmaan lähtee kattelemaan niin saisiko tuonne respaa sisälle. Hoho, olipa show. Heti Italiassa heti hiiltyy muut ihmiset. Näin kun oli 2 autoa tässä meidän eellä ja me oltiin tuossa mäessä. Tuo on aika jyrkkä vielä. Minä sainkin vähän taaksepäin, mutta kun ei tätä kehtaa, palaa kaikki kytkinneistöt ynnä muut vaihteistot, kun rupeaa takaperin peruuttamaan, niin ei ihan hirveästi kehtaisi. Sitten kun se ei osannut oikein hallita sitä se pakettiautoa, niin näki, että oli kulmat kurtussa valmiiksi siitä jo. Niin no mutta siitä selvittiin. Lähdetään katsomaan. Kirjoitus sisään. Nyt olisi melkein tehty toi varaus. Ei ihan vielä. Antoi meille tämmöisen kartan ja tuossa on ympyröity noita alueita, niin siinä on niinku paikkoja, mitkä on vapaana. Niin sanoo, että käy katsomassa ja jätä vehkeet tonne portille. Niin ilmakostossa on vähän ruisista, kun tälleen. No tosin tietysti nyt saa itse valita, voisin myös sanoa suoraankin, että minä otan tänne tai tänne, mutta käydään nyt käpyttämässä ja katsomassa, missä se paikka on. Siinä oli muutama muukin tuossa vähän lähempää rantaa, mutta en tiedä, tarvitaanko me välttämättä niitä. Nämä on aika kapeita paikkoja. Tääkö junttaat jotain niin kuin vaunun, niin onko se nyt sitten tää? Mistä me tiedän sen? Onko täällä jossain niin kuin numero? Ei täällä ole mitään numeroita missään. No hetkonen, jos tuo risteys tuossa on tää risteys tässä. No se on tää paikka sitten. Juu, on Kapone. Ei maha minkä. Helppoa tietysti tohon ajaa silleen, että peruuttaa tuolta vaikka ajaa ja saa sitten oven tonne. Käy katsomaan toinen paikka tosta vielä lähempää rantaa. Se toinen olisi sitten tämä. Kyllä musta tuntuu, että me otetaan se toinen paikka. Tää on vähän ahtaan oloinen kyllä. Täällä olisi kyllä hyvä, että olisi auto. On tossa kyllä vaunujakin, mutta olisi ehkä vähän simppelimpi laitella nämä parkkiin tänne. Sitten on 199, se onkin tässä. Eikö se ole käytössä? Jaa, no. Ei kai sen väliä. Mennään tohon 124, se on tuolla noin. Siihen pitää vähän muljauttaa se auto, niin saa sen sitten parkkiin. Eikä se siitä onnistu. Nyt olisi maksut maksettu. 66 € maksoi kaikkinensa. 60 maksoi leirintäalue ja sitten turistivero oli 6 €, mikä piti maksaa käteisellä. Ja 2 yötä siis. 2 yötä, niin ei 1 yö, vaan 2 yötä. Tämä oli aika edullinen. Tämä on ihan tässä Kardajärven. Tuossa näkyy, mitä Mira kuvaa, niin Kardajärvi näkyy tossa. Aikamoinen show. Siis se vaunut on. Minä ajattelin, että me pystytään peruuttamaan tää suoraan, mutta ei sitä pysty millään. Se on ihan puuta päin melkein tossa nyt. Ja näinpäin sitä ei pysty laittamaan, kun ei se sieltä takatuki jalkoja. Ne on tossa rinnet tossa noin, niin tulisi tuo aisa sitten tielle, niin ei onnistu. Niin oli mennä ihan ensimmäistä kertaa joutu työntämään paikalle. Ei onnistunut meikäläiseltä. Tuo puu oli aika rajusta seessä, että ei pystynyt koukkaa silleen niin hyvin. Melkein siippasin tuon naapurin Sunlightin, Mirasan ja Tomperto toi, kun me käänsin tosta, kun se perä heitti tosta. Joo, no mut nyt se on siinä. Ajetaan Markista kaikki kondikseen. Tosi kyllä paikkaa tää muuten on, että on lämmin 26 ja toi lammikko on tosiaan vieressä ja tälleen, niin mut joo, ruvetaan hommiin. Jahas,
Se olisi taas grillaushommia. Nyt tää. Kato. Lintu tuli kyselemään, että olisiko meillekin jotain. Ja ei sulla oikeastaan ollut syytä. Niin hampparia ja tehtiin nyt itse ihan naudan saksalaista lihasta. Eikö tuossa saksa tosta? Oli. Joo. Siihen vähän ananasrenkaata ja piivittää noin sämpylät päälle. Ehkä vähän jotain salattia nyt väliin tällä kertaa. Siinä kun se on valmista. Vähän meni noin muutama pihvi meni plörinäksi, mutta kun se toi juusto vähän sitten siitä tois niitä, niin sais niitä sitten. Ei ne ihan menis eteläksi. Joo. Me käydään syömään. Sitten mentiin. Siinä on komia jollain neliveto tommonen retkeily nostokatolla vielä. Mahtaa olla kallis peli uutena tuommoinen. Lähdetään katsomaan millainen alue tää on ja käydään vaikka tuossa Kardajärven rannalla vähän käpyttämässä. Siinä on hyvä paikka muuten, mutta laitettu vähän keskelle tohon paikkaan toi vesipiste. En tiedä, olisi ehkä ollut fiksumpi tuossa reunassa, mutta tietysti niin. Ja joku retkeilauto, niin ihan täysin tosta välistä pystyy suikkaamaan. Tai löydettiin leikkipaikka. En tiedä, onko tämä ainut täällä vai ei, mutta hieno tommonen torvi. Ja sit siinä on näköjään huijapaikat tuolla ja tuolla. Ei kehtää ehkä kuvailee, jos siellä on vaikka ihmisiä. Ei tää kyllä itse asiassa oo. Ei täällä oo. Tämmönen. En tiedä miten ne pelaa. Sitten tässä alempana oli toinen leikkipaikka. Eiku tää huijapaikka. Ei täälläkään ketään. Molemmat tyhjiä. Onko nää jotenkin, että nyt käytössä, että tänne saa mennä? Tää ei varmaan ole se kulku tonne. En osaa sanoa nyt. No, tutkitaan. Joo, se oli mennytkin näköjään kiinni. 10:00–6:00 auki. Kello on pikkasen yli 6. 2 porttia, mistä pystytään kulkemaan. Ja tää lapulla, niin jos on tuo koodi, niin se naputellaan tohon noin. Sitten päästään kulkemaan tästä. Siinä on ihmiset Kardajärvi. Siinä on italialaista pizzaa 7 eurosta 12 euroa. On normaali pizzat. Joo. Ja aika hyvän näkymällä. Olis kylmä vettä. Miltä tuntuu? Suomen kesältä, jaa. Täällä on sakkia kyllä aika reilusti, vaikka niinku ei oo sesonkin vielä päälläkään, mutta tietysti kelit on hyvät. Kelit on hyvät. Tässä on ollut tämmönen mikä? San Nicolo. Vai eikö Nicolo? San Nicolo campingi. Taas on ihan tässä rannassa. Ei on melkein hyvä campingi sen puoleen. Ei saa ruokki sorsi. 50 euroa penalti. Tuolla on jossain meidän kämppäri tuolla. Sitten siitä niinku pyyhkäisee sisään. On komeen näköistä kalliot tossa. Kirkasta vettä. Ai. Vähän ehkä uskomaton fiilis, että on Italiassa. Ja vielä autolla tänne ajaa. Aika hullu, jos olisi miettinyt muutama vuosi sitten, että tällainen trippi tulee tehtyä, niin voisiko sanoa, että en tuu ajamaan, en koskaan. Mutta nyt se on ajettu. Löyttiin junaa täältä. 3 maksaisi kyyti.
kaveri vetelee sooloa. Hienosti laulaa. Onko rakennusta kun tosi hieno. Katso minkälainen kuja. Vau. Ihanko Italiasta? Eikö hetkonen? Aivan. Sijainnilla on väliä. No rantapuolella paikat ihan täynnä. Tässä on ravintola, missä on molemmin puolin penkkejä, niin yhtä asiakasta. Ihan varmasti vaikuttaa siihen, että aurinko helottaa oikein lämpimästi tohon noin. Näin, mutta hieno. Kato. Täällä kun kadulla kävelee, niin tulee semmonen niin eteläloma fiilis, että oot ostanut viikon matkan vaikka johonkin Roodokselle tai Espanjaan tai ihan mihin vaan Teneriffelle ja sit siellä päivällä on beachillä ja sit se illastuu tai syömään. Ja täällä on ravintolat ihan jäätävä määrä erilaisia ja on sisäänheittäjiä niin kuin ihan missä vaan näissä espanjalaisissa paikoissa. Niin samanlainen fiilis tulee, mutta nyt on itsellä maha täynnä joko söitiin se hamppari siinä vaunulla. Niin tää on niin sellaista erilaista reissaamista kumminkin, vaikka ollaan niin etelässä ja ulkona ja lämmintä ja kaikkea, mutta on erilaista ja tosi kiva. Tää voi niinku kävellä vaan ja katsella nyt kaikenlaisia rakennuksia ja kujia ja tosi hienoja nää kyllä. Tommosta niinku Suomessa puretaan kaikki tämmöset pois. Ainakin meidän Lappeenrannassa tuntuu, että kaikki vanha vetää matalaksi ja betonia päälle. Ei hyvä. Paikallinen poliisin alfa. Tultiin käymään tässä rantapuolen varrella tämmöisessä ravintelissa. Lapset otti vaan jäätelöä ja iskä otti tämmösen ison Gran Reserva Blanca oluen ja äiti otti tommosen jonkun drinkin. Ei oo pahintainen, 6,60 ja olisiko toi ollut sama hintainen. Kai meidän pitää nyt maistaa tää sitten tää Grand Reservankin Bianca olut. Niin onpas tää hyvin hedelmäinen tuoksu. Onks tyhjä kuppi? Ai morjes. On tosi hyvä. Se on tosi raikas ja hedelmäinen olut. Ai että. On tosi hyvä. Me taitaa juoda nää pois ja nautitaan tästä lämpimästä illasta Karrajärven rannalla. Ja huomenna lähdetään sitten Venetsiaan. Että ei muuta kuin tervetuloa mukaan. Moi moi!